Raimo Helminen, olet saapunut muiden legendakiekkoilijoiden kanssa tänne Iisalmeen hyvän tekeväisyysotteluun. Millä mielellä? No, kiitos kysymästä. Oikein hyvällä mielin ja hyvän asian puolesta. Ja en ole ennen käynytkään, tai on, kyllä mä ohi olen ajanut Iisalmen, mutta en ole pysähtynyt oikeastaan. Sillain oli ihan hyvä paikka tulla pelaamaan. Vieläkö olet pitänyt lättytaitoa yllä? No, nyt on en peliuran jälkeen, niin nyt tänä syksynä on ensimmäisen kerran käynyt vähän kerran tai kaksi viikossa höntsäämässä. Et se nyt on vähän niin kuin käynyt, että monta vuotta oli, etten kyllä käynyt ollenkaan muuta kuin tämmöisissä peleissä vaan. Että nyt on tehnyt jäällä kuntoilemassa. Mitä sinulla kahdella pelissä sinulla ottaa teidän joukkueella? No en tiedä. Toivottavasti pystytään kuopiolaisille pistämään vähän hanttiin.